Hyvää aamupäivää minunkin puolesta. Olen tosiaan Elina Välikangas ja toimin kehittämisen laatupäällikkönä Oulun kaupungin hyvinvointipalveluissa. Ja teemana meillä on Oulun lapsibudjetoinnin malli. No mitä me tällä kaikella halutaan? Mihin me haetaan muutosta? Ja tultiin siihen, että sitä siihen toiminnan vaikuttavuuteen ja siten vaikuttavuuteen, että ne ihmiset saisivat kaikista parhaimman mahdollisen avun ja tuen meiltä koko organisaatiolta tarvittaessa, mutta myöskin sitten organisaation näkökulmasta niin, että me kyettäisiin tunnistamaan eri toimijoiden roolit siinä kokonaisuudessa. Seuraavassa vaiheessa me lähdettiin hahmottelemaan palveluja. Mitä meillä oli olemassa olevaa palvelua? Mitä me ymmärrettiin yhteisesti niillä ennaltaehkäiseville ja varhaisen tuen palveluilla? Mitä me ymmärrettiin sillä tilapäisellä palvelutarpeella? Ja mitä me ymmärrettiin yhteisesti sillä raskaalla palvelulla, mitä me pyritään kaikin keinoin välttämään? Ja tällä kohtaa tehtiin yhteinen palvelujen luokittelu ja tehtiin ne palvelut näkyväksi, eli kaikki sillä hetkellä meillä toiminnassa ja käytössä olevat palvelut. Tämä edellytti tosi paljon yhteistä pohdintaa, tämä ei ollut itsestään selvää. Ja jotta me päästiin siihen kustannuskehitykseen kiinni, niin meillä täytyy tehdä tosi yksityiskohtainen tarkka kustannusten määrittely. Me tehtiin tämmöinen tiedonkeruupohja ihan kustannuspaikkarakenteen mukaisesti ja me määriteltiin sinne kaikki meidän palvelut ja se, että mihinkä kohtaan ne sijoittuu. Osa meni ihan toimintotasolle asti ja osa joutiin osin niin kuin prosenttiosuuksilla määritään, että joku tietty osuus palvelusta on vihreä ja joku tietty osuus keltaista. Esimerkiksi suun terveydenhuollosta me todettiin, että ne ennaltaehkäisevät tarkastukset on vihreää palvelua ja sitten sieltä, kun lähdetään tekemään jotakin toimenpiteitä, niin ne on keltaista palvelua. Eli niin kuin ihan sille tasolle asti määritettiin molempien toiminnot tänne tilikarttapohjaan. No sitten tuossa tuli tosiaan tämä sote-uudistuksen suunnittelu tai sote- ja maakuntauudistuksen suunnittelu ja valmistelu ja päästiin Pohjois-Pohjanmaa myöskin mukaan tähän testaukseen, näiden sote-tietopakettien testaukseen, jonka tavoitteena on tosiaan tätä läpinäkyvää ja vertailukelpoista tietoa tuottaa sinne sote-palveluiden järjestämisen ja johtamisen tueksi. Ja me haluttiin erityisvastuuna viitaten noihin edellisiin kuviin, niin ottaa tänne testattavaksi siten tämä, että me laajennettiin lasten, nuorten ja perheiden palvelupaketti peruspalveluista erityispalveluihin, eli tämä on varmaan monella muullakin ollut jo pitkään tarkastelussa, että on katsottu sitä tosiaan sitä peruspalveluja sotesta plus sitten erityispalvelut sieltä sairaanhoitopiireistä. Mutta sitten me haluttiin siihen ottaa lisäksi tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen näkökulma ja siihen tämä sivistys- ja kulttuuripalveluiden toiminta mukaan. Ja ajatuksella, että me saataisiin se yhteinen ymmärrys ja kokonaiskäsitys tuosta tilanteesta ja sen elämänkaaren kokonaisuus mukaan. Ja mitä me nyt sitten otettiin uutta tähän sote-tietopaketin laajennukseen, niin tämä sivistys- ja kulttuuripalveluiden kokonaisuus paketoitiin ikään kuin samalla periaatteella kuin tehtiin siinä sote-tietopakettimallissa sote-palveluista. Ja siinä pyrittiin siihen, että me saataisiin se malli luotua siten, että se olisi geneerinen, eli edelleenkin myöskin sikupalveluiden osalta mahdollistaisi sitä vertailua. Ja siksi me taustalla huomioitiin lait ja asetukset ja määrittelyt siitä, että mitä esimerkiksi nuorisopalvelut edellytetään olevan lakien ja asetusten mukaan. Ja sitä jakoa ja paketointia tehtiin sillä periaatteella. Eli nyt meille syntyi niin kuin yhteinen kuva organisaation riippumattomalla mallilla siitä sote-toiminnasta ja sikutoiminnasta. Tällä mallilla me päästiin näkemään se, että paljonko meillä sote-toiminnassa syntyy niitä vihreitä kustannuksia, paljonko keltaisia ja paljonko punaisia. Ja mikä on sitten se kokonaisuus, mikä meillä tällä hetkellä alle 18-vuotiaiden palveluihin käytetään sote-toiminnan näkökulmasta. Ja tämä on se ylätaso, millä pystytään nyt ensinnäkin kertomaan karkealla tasolla sitä kustannusten jakautumista. Ja sitten tullaan siihen, että miten mä näkisin, että tämä olisi järkevää joka tapauksessa toteuttaa, niin on niin, että pitäisi päästä aina porautun astetta alemmaksi, että mitä nämä kokonaisuudet on pitäneet sisällä, mitä ne on suhteessa toisiinsa. Ja siten, että näitä pystytään palottelemaan ja kokoamaan erilaisiksi kokonaisuuksi aina sen mukaan, mikä se tarve kulloinkin on. Ja tämmöiseen tauluun me päädyttiin, eli nuo kaikki edellä kuvatut, mitä mä tuossa äskettäin kerroin, niin tämän näköinen taulu saatiin kokonaisena. Ja ensinnäkin sosiaali- ja terveyspalvelut ilman
erikoissairaanhoitoa, sitten siihen tulee mukaan erikoissairaanhoito. Ja tämä tarkoittaa hyvinvointipalveluista, kun me puhutaan, niin me puhutaan meidän sote-palveluista. Siihen sivistys- ja kulttuuripalvelut mukaan ja yhteensä loppusummaksi Oulun kaupungin lasten ja nuorten palveluihin käytetty raha ja siitä euroa per asukas vuonna 2016. Ja nyt jos me ajatellaan sitten ihan kuin väestötason sitä budjetointia, niin tämä on tietenkin sitten tarkoittaa sitä, että jos me halutaan jollakin tapaa siihen perheiden ja lasten ja nuorten ja perheiden hyvinvointiin muutosta ja me halutaan sitä painopistettä siirtää pois sieltä punaiselta, niin jollakin tapahan meidän pitäisi kyetä niin kuin väestötasolla ajatellen niin tekemään investointeja siten, että sitä oikeasti sitä euroa mietittäisikin käytettäväksi sinne ennaltaehkäisevään ja varhaiseen tukeen johonkin kohtaan enemmän, jotta sitten tosiaan sitä saataisiin täältä raskaista palveluista pois.